Okei. Ja siis taas Minecraftiin. Anteeksi, häiriökesto tai tällainen. Miten te nyt siitä sanottekaan? Eli anteeksi. Okei, eli siis jatketaan siis survolaislämmiä. Jonsku on lähtenyt pois. Eli pystyn nyt ihan rauhassa pelailla. Ja siis joo. Ajattelin nyt noin puut hakata tuota alas, kun on vähän häirinnyt noin vanhat jämät tuolla. Noin tuolla. Ajattelin nyt vähän hakata niitä pois. Right. Ai niin joo, mutta päivityksen kautta tuli nyt se systeemi, että ei pysty enää laittaa itse saalle vedessä. No missä se on? Tuossa. Joo. Eli siis. Näyttää olevan tätä puuta täällä aika paljon. Joo. En siis jatketaan nyt sitä suuren saarta juttua. Eli siis suurennetaan. Kohta. Mut nyt mä hakkaan nää puut ja kakoja alas. On aika ärsyttää. Os ja tiimiä nämä puut. Siis näin. Eli onkohan tämä nyt ainut puu sitten enää. Nyt tässä on vielä. Montakohan puuta täällä? Okei, no niin. Nyt alkaa näyttää vähän paremmat. Täällä on kattoa, että nyt alkaa tippua tänne. Mitä hitsi, eikö se mukaan sit mennykään? Jäikö sinne jotain? Tunne. Wow. Okei. Okay. Elikkä siis niin ollaan sinne. Alkaakohan kohta sitten saplingeja putoamaan. Ne. Ja sitten jatkamaan täs. Sakeli tätä puuta. Tarkistetaan suoraan kaikki päin. No sielläkin sitä vielä. Sopii. Joo. Oho, miksi mä laitoin valon sinne? Pitää mennä kohta hakemaan. Mihin sitä tuli valo? Niin mun omenan. Kivasti haluan ton omenan. Noin. Eli siis.
Nyt siis suurennetaan saarta. Ja. Ei siis miten se nyt tarkoittaa, että suurennetaan saarta. Ainakin nämä yhden paksun olevat jutut mä suurennan. Ja mä nyt syvempi jakso alkaa vielä aikaa suurentaa. Kyllä tästä huomaa ero, kun tästä nääkin täyttää vaan pelkästään. Vittu, nyt se meni sinne ja nää piti vaan täyttää. Näin. Joo, eli siis joo, vitsi mä oon nyt ihan tyhmä. Ymmärrä minua. Joo. Okei, no. Siis olemme... Niin. Mä voisin laittaa kohta uuden tekstuurin. Joku hieno. Hieno lataan kohta. Okei, mä aloitan nyt. Anteeksi. Näin. Sitten se kattoo sinne yläkulmaan. Eli siis tässä näytetään niin kuin edellisessä jaksossakin. Eli miten otetaan tekstuuri. Jos ette vielä tienneet, niin kohta tiedätte. Eli nime, tekstuuri, paks. No niin, tässä eka sivu heti otatte. Sitten täällä näyttää olevan Good Morning Graft. Ja Politografti. Ja Vandum Graft. Simple Grafti. Ja Critical Graft. Ja Willpack. Voisi ottaa tuon villipäkkin. Dusty Crab. Craft siis. No Silks. Last Days. Back ja... Okei, niin mä tiedän minkä mä lataan. Ehkä. Isabella, mikä se on? Tiny Pixels. Max Back. Mä lataan tämmönen oksasta. Tosta dominoid. Joo. Eli Minecraft Skin Share. Tää dominoidtii kohta. Se on täällä alhaalla. Ootan, mä heitän yhden pois näistä. Oota vena, mä otan nää kaikki tänne. Itse nyt mä tunsin kyllä, että joku hakkas minua. Minua hakkas kovasti. Miksiköhän tää on valkoinen spideri? Varmaan joku lagi. Pikku bugi. Tai sitten tällä serverillä on valkoisia spidereita.
Tai sit se merkkaa sitä, että niiltä saa streamia sillä kerralla. Joo. Ei siis yritän tuota Endermania nyt tässä hakata. Joo. Joo, ottakaas pari sekundia. Pelätään taas peliin siis. Okei, anteeksi kun olin vähän aikaa hiljaisena. Säädin pari systeemiä tuolla alakulmassa, ette huomanneet sitä. Eli siis nyt yritän sitä Endermania tosiaan oikeasti löytää, koska... siellähän se. Tämiportto ei löysynyt. Takaisin kamani. Jos se oikein kuolla. Mä ottais aika kauan sitä hakan. Yritän saada äären silmän.
missä se on? Tapa se on myrkky Spiderin silmällä. Ei se nyt voi näin kauan olla jossain. Ja en vitsi, mä en nyt keksi mitään. Ai sakeli. Se on turpaan. Missä se nyt on se endimies? Voisin hallita niitä endipalta. Siinä olisi kuule päätehtävä melkein tehty. Missä toinen niistä oikeesti. Aika leikin. Tuolta kai. Lähinnä. Nyt otetaan ennen kesän. Meillä keppari miakkaa. Tarvikkeita. Kiitos. Hei tarvikkeita. Tarvikkeita, kiitos, ei tarvikkeita. Tästä näin. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. On niin hyvä. Otetaan taas monta. Nyt päätän tekee sängyn. Joo, eli siis mitä me nyt mihin laitetaan sänky? Laulukku yläkerrassa. Kiitos, tosi valoisaan paikkaan, haluaisin kohtaa. Joo. Hieno sänky on minulla. Okei, siis nyt ladataan se tekstuuri. Anteeksi, jos lähdin. Ai hitsiin tuli linkkiin taas. Pois linkki. Ootas sit täältä. Ootas missä se onkaan. Ei hitsi, missä se on.
taas, nyt mulla on vähän ongelmia. Minä puhuan nyt on kyllä paha. Hold back. En mitään runeska. Ei me mitään haksia lata. Ei juman kautta. On makeset kyllä aika hyvä. Anteeksi jos tää menee koko. Okei, lopetan nyt. Että tiedä koko video kattelee.